3, 2, 1. Ja. 100. Hae nyppy oikee täys. 110. Vasen helppo pidä. Jatkuu nyppy sido oikee helppo 120. Sido. Nyppy vasen täys yli 110. Nyppy vasen helppo putoo ja sido 8. Huomio. Nyppy sido 6. Ota tähän pois. Hyvä. Vasen K yli 8. K. Hae nyppy vasen täysmiinus putoo ja pitkä 7. Oikee K yli pitkä ja kirraa ja pyöree 8. Ja kirraa. Vasen eri alas 140. Nyppy sido ja 2 oikee eri pitkä 4. Vasen K yli 2. Vasen helppo yli 6. Oikee helppo ylös ja 100. Läpi hae nyppy vasen laita usko ja oikee helppo 100. Oikee helppo sidovaro putoo. Tää on se paikka 120. Vasen K 8. Tää on K. Nyppy vasen täysmiinus 100. Hae nyppy oikee täysmiinus tarkka 150. Lyhyt oikee helppo sumppu. Jatkuu vasen helppo 7. Pitkä vasen eri 6. Hae nyppy oikee K käännä 3 ja vasen K. Vasen K 100. Hyvä. Nyppy täys 120. Huomio oikee eri yli. Kirra ja on paikka. 4. Vasen eri pidä ja pitkä. Jatkuu oikee K putoo. Pitkä ja oikee K 200. Hyvä. Ylös. Nyppy oikea laita täys ja 100. Pitkä vasen eri jatkuu 2 osaa kirraa lopussa ja yli. Ja eri ja kirraa lopussa yli. 5. Oikee eri. 5. Huomio. Nyppy ja 1 oikee K. Nyppy 1 oikee K. Jatkuu vasen helppo yli ja 4. Oikee eri putoo. 7. Huomio. Hae nyppy oikee K ja älä. 8 ja paikka. Vasen nopee aukee. Jatkuu oikee täys. Hyvä. 140. Huomio. Vasen nopee risteys ja hämää. Mennään isolle tielle. Hyvä. Vähän näyttävämpää. 120. Niin no, Pirun pitkä vasen täys alas. 7. Oikee täys usko ja pirun pitkä. 300. Eli tää on pirun pitkä. Oikee täys ja 250. Ja huomio, vasen hidas hämää ja paikka tuolta päästä. Sieltä. 4. Oikee K pidä. Jatkuu nyppy vasen nopee. 5. Vasen nopee. Lyhyt vasen täys. 8. Oikee K lyhyt ja hämää jatkuu vasen eri. 100. Lyhyt vasen nopee pidä. Jatkuu oikee hidas. Toistan hidas tällä kertaa. 3. Ylös, nyppy vasen täysmiinus. 5, lyhyt oikee eri. Jatkuu vasen helppo. 3, nyppy oikee helppo ja 6. Vasen K pyöreä ja pitkä. 6.
oikee täys 6. Lyhyt oikee eri 8. Lyhyt vasen K. Jatkuu oikee K pitkä ja aukee nypyn yli. Ja 2 pitkä vasen K pidä. 2 pitkä vasen K pidä. Siellä. Jatkuu oikee helppo. 5. Vasen täys miinus 8. Huomio nyppy 1. Oikee eri pyöreä ja pitkä. Lopussa aukee. Nyppy vasen täys ja 7. Eli lopussa vasta aukee. Nyppy vasen täys 7. Huomio. Nyppy vasen K pyöreä. 8. Huomio. Lyhyt oikee hidas. Toistan. Oikee hidas. Ja vasen K sumppu. 8. Pikkunyppy 2 oikee eri kirraa. Ja jatkuu yli. 5. Nyppy 3 vasen K kirraa. 7. Lyhyt oikee eri. Jatkuu nyppy vasen helppo ja kirraa. 6. Hae pitkä oikee eri kirraa. Eli kirraa. Jatkuu vasen helppo yli sumppuun. 3. Vasen helppo. 5 vasen nopee. Eli 5 vasen nopee. Tuolla vasta. Jatkuu oikee helppo pirun pitkä. Ja pikkunyppy vasen K. Lopussa pikkunyppy vasen K. 3. Lyhyt oikee K. Jatkuu nyppy vasen eri. 5. Nyppy oikee täys miinus putoo ja 4 vasen eri. Eli vasen eri. Jatkuu ylös. Nyppy täys 6. Lyhyt oikee eri. Jatkuu vasen helppo 5. Lyhyt vasen helppo. Jatkuu oikee helppo sumppu. 8 läpi ja huomio vasen nopee. Eli läpi 8 vasen nopea ja hämää tuolta päästä. Jatkuu. Oikee helppo 4. Pikkunyppy 6. Lyhyt vasen K. Jatkuu. Oikee eri alas ja 200. Pirun pitkä oikee eri. Loppu kirraa ja usko se. 2. Vasen eri. Tää on pirun pitkä ja loppus kirra. Eli 2. Vasen eri. 4. Oikee helppo pitkä. 5. Nyppy vasen täys ja 7. Oikee helppo. 4. Oikee helppo. Jatkuu pitkä vasen täys. Jatkuu pitkä vasen täys. 110. Huomio vasen nopea ja hämää taas. Tuolta päästä. Siellä. Jatkuu oikee eri ja 2 osaa. 3. Pitkä vasen eri yli ja käännä. Jatkuu. Oikee eri yli pirun pitkä. Oho. Ei mitään. Oikee eri yli ja pirun pitkä. Jatkuu vasen helppo yli. Elikkä jatkuu vasen helppo yli 120. Ja vasen K. Tuolta päästä. 5. Hae nyppy vasen eri. 3. Huomio nyppy sidon vasen K. Jatkuu oikee K. Vasen helppo. Ja 110. Nyppy oikee täys. 6. Nyppy oikee laita 3. Vasen helppo. Pidun pitkä ja kirraa. Kirraa. 5. Oikee eri. Ja loppu kirraa yli. Toistan oikee eri. Ja loppu kirraa yli. 5. Nyppy täys. 6. Oikee K. 4. Vasen nopee. Jatku oikee eri pidä. Nyppy vasen täys ja 110. Nyppy vasen täys miinus sido ja huomio 8. Jarru vasen K kirraa tuolta.
Jatkuu oikee hidas. Kirraa lopussa he. Oikee hidas. Ja 2 oikee K. Tää on hidas. Hyvä. Oikee K. 5. Pitkä vasen K pyöree. 5. Vasen K. 4. Oikee eri yli. Jatkuu oikein helppo sumppu ja aukee. Vasen helppo ja 5. Vasen täys miinus 8. Pikkunyppy vasen täys 4. Nyppy sido oikein helppo 8. Triplanyppy täys ja 100. Vasen eri yli pirun pitkä ja usko. Eli vasen eri yli pirun pitkä usko. Ja lopusta 2 oikein hidas paikka. Käännä ja yli. Jatkuu vasen hidas. Tää on hidas. Ja käännä siitä. Hyvä. Tää on vasen hidas. Ja oikee eri. 6. Oikee helppo ja 5. Huomio. Lyhyt vasen hidas. Jatkuu oikee hidas risteys. Eli siellä on vasen ensi. Ja sit oikee hidas risteys. Tosta. 5. Ei mitään. Pakkia vaan. Nyppy sido. Sumppu. Ja 4 oikee hidas ylös. Jatkuu. Eli oikee hidas ylös. Jatkuu nyppy vasen täys. 4. Vasen nopee. 5. Lyhyt vasen nopee. Ja 2. Pikkunyppy 3. Oikee K. 3. Oikee K. Jatkuu nyppy vasen nopee. 2. Oikee hidas. Jatkuu yli ja 3 vasen K yli. Pidä. 3. Vasen nopee. Sieltä 4. Pitkä oikee helppo. Jatkuu 3 talonpiha vasen hidas. Tuolla. 3. Vasen nopee. Jatkuu lyhyt oikee K. Ja heti vasen hidas. Tää on hidas. 1 nyppy oikee hidas. Siitä 4, älä reuhaa. Nyppy oikee helppo. 5, nyppy 4, lyhyt oikee hidas. Jatkuu vasen K. 3. Oikee eri. Jatkuu nyppy täys ja 2 nyppy täys. 7. Huomio 1 rytky oikee hidas. Tuolla. 2. Vasen nopee. Eli vasen nopee. 3. Oikee hidas yli ja sido. Jatkuu vasen nopee. 5. Lyhyt vasen eri. Heti oikee K. Ei sä et siellä auta. Oikee K ja huomio vasen hidas. Siinä. 5. Alas oikee K. Ja K. 4. Sumppunyppy täys. 7. Lyhyt vasen nopee. Siellä. 3. Oikee hidas. 3. Lyhyt vasen K sumppu putoo. Jatkuu oikee täys ja 8. Lyhyt oikee helppo ja 3 vasen hidas. Eli lyhyt oikee helppo, 3 vasen hidas ja nyppy 2 vasen nopee. Vasen nopee, jatkuu oikee hidas pitkä. 3. Siinä on hidas. Nyppy 1 vasen hidas. Jatkuu oikee tosi hidas. Siellä. 2. Oikee K. Jatkuu vasen hidas. 3. Lyhyt vasen K. Ja nyppy oikee nopee. 3. Nyppy vasen K. Jatkuu ja kirraa. 3. Nyppy täys. 5. Pitkä oikee K pyöree. 3. Vasen eri yli sido. 5. Oikee nopee. Jatkuu nyppy ja 3. Oikee eri.
Jatkuu vasen helppo, huomio 5 vasen hidas ja heti oikea hidas risteys. Siellä. Ja oikee, tosta, noin. Isommalle tielle, vasen K. 3 oikee eri. 8. Nyppy vasen laita täys. Hae nyppy vasen eri sido, se on tuolla alla vissiin. Ota vähän pois. 8. Siellä. Oikee helppo. 3. Pitkä vasen eri kirraa ja 250. Eri kirraa. Hyvä. Juha Kohones. Oikee helppo, pirun pitkä usko. Jatkuu vasen täys. 120. Pitkä vasen helppo, pidä, jatkuu, nyppy oikee eri pitkä ja kirraa. 2, eli tää kirraa. 2 vasen täys ja 100. Lyhyt oikee nopee. Elikkä lyhyt oikee nopee. Jatkuu vasen K putoo. Ja 3 oikee nopee. Tuolla on nopea. Ja aukee lopusta. Vasen täys. 4. Nyppy täys ja 7. Vasen helppo. 8. Pitkä vasen täys ja lopussa tuplanyppy. Oikee eri pidä. Eli tuplanyppy, oikee eri pidä. 7. Vasen K. Jatkuu yli. 8. Hyvä. Nyppy oikee täys. 100. Hae oikee helppo yli pitkä ja nyppy. 8. Nyppy vasen laita. 100. Vasen eri yli sido. 100. Hae nyppy oikee täys miinus 8. Vasen eri yli ja käännä. 5. Nyppy oikee helppo. 7. Nyppy täys ja 100. Hae nyppy lyhyt oikee eri ja loppu aukee. 8. Huomio. Pirun pitkä vasen K. Kirraa ja pidä. Eli tuolla. 6. Oikee K. Jatkuu nyppy vasen K hämää. Eli jatkuu nyppy vasen K hämää ja loppu aukee. Hyvä. Vasen täys, maali. Oi vittu oli siistiä. Oh. Oi vittu tää oli hauskaa.